Terve, mä oon Simo Routarinen ProImpro Oy:stä ja mä olen yksi Work Goes Happy -puhujista. Mun aihealue on vuorovaikutus ja kutsunkin itseäni vuorovaikutusmuotoilijaksi. Johtuen siitä, että oikeastaan työhyvinvoinnissa mua kiinnostaa kaikkein eniten se, että miten ihmiset omalla ilmaisullaan voi auttaa toisiaan voimaan paremmin työyhteisössä. Eikä pelkästään voimaan paremmin, vaan saavuttamaan vähemmällä stressillä parempia tuloksia, olkoon kyse johtamisesta, tiimityöstä, asiakaspalvelusta tai mistä tahansa vuorovaikutuksesta, joka voi liittyä työhön tai itse asiassa voihan se liittyä kotioloihinkin. Mutta kiitos kiinnostuksesta, toivottavasti nähdään. Moi!